kuntotarkastaja ja Liero Kemijärveltä. Ei Viero ole osoitteessa, tässä tämä tuttu paikka on. Jos hän sanoo vain hatsiero, tarkoittaa se, ettei kiero ole lattia tai katto talon ulkovarasto. Neidin peräs sisään astuessaan tekee havainnon. Runkopinnat, saumat, värit, hajut kohillaan vielä on. Vain pari vuotta sitten talon saman katsasti. Eipä runko ollut tuolloinkaan yhtään kehnompi. Talon haluis myyntiin laittaa neiti pikee paidassaan. Tahtoo kerran vielä vaihtaa ihan hiukka suurempaan. Liero tarttuu kameraansa, napsii valokuviaan. Natsaa pikee paita kaakeliin, farkutummat tarkettiin. Kaivaa salkkuansa Liero, siellä patrut vanhat on. Hiukka silmiänsä hiero, tämä kohta valmis on. Homma helppo on, kun osaa, se kyllä täytyy tunnustaa. Kun vain päivämäärän uuden, muista patrun raapustaa. Lakkarissa poispäin ajaa Liero autollaan, kunton raporttia oivaa tutkii neiti auossaan. Ostajat nuo uudet, nuori pari aivan tohkeessaan, hinnan minkä tahansa on valmiit maksamaan. Eivät tiedä vielä reppanat, mik ovat ostaneet, hometalo on aivan lahon, kenpä sitä korjailee. Sillä makkarissa heillä on jotain outoa, haju jalkalistan alta tulee aivan kaamea. Onko sonni heillä myötä, sillä rouvat tilailee. Kuntotarkastajan uuden Liero pihan kurvailee. Olen tarkastaja Liero Kemijärveltä. En Viero ole osoitteessa, tässä tämä tuttu paikka. No, onpas ollut kiero, ihan varsinainen Liero, myyjä talon tämän homepesän paskarotiskon. Nuoren parin makkarissa ihan hurjat haisut on, työntää nenäns vierollien saumoihin, voi hyvä tavaton. Uuden raporttinsa laatii Liero melkein samassa, eipä hätää, kaiken maksaa neiti pikee paidassaan.